enemmän videoita täällä. Hei Roni! Nee! Tiedätkö mitä? Jerry, voiks olla? Mut tiedätkö mitä? Vetäjä hakee. En hae! Mä en vetänyt sitä, sinä haet sen. Se kun mä oon enemmän... Siis... No, ootas nyt. Se kun mä oon enemmän valkoista, se saa hakea. No... Ei jäänyt! Kato vaikka, ei mulla yhtään valkoista. Okei, se kun mä oon ne siniset housut ja joutuu hakemaan. En mä viittikään. Sä haet, koska sulla on musta kengät. Ja... Ei mulla ei oo kenkiä! Siis sä oot ihan valkoinen, niin sä voit sen takia hakea. Niin, mut tiedätkö mitä? Ne? Se kenellä on se hakin takki päällä, niin se joutuu hakee. No ei mulla ookaan. Sulla on joo. Tota ei lasketa. Tää on mun isoveli. Mut se kenellä on kengät jalassa, niin se ei joudu hakemaan. Jes, mä laitan sittenkin kengät jalkaan. No haet se pallokasan. Niin, mut en mä voi. No mä voin Mulla ei käydä oo hakemaan. kenkiä. Mä käyn hakemassa sen. No hae. Sinä saat hakea. Niin, mut se meinaa iholle. Sä saat silti hakea sen. Niin, mut ei tää oo mitään keinoputista. Koska sä oot peruna, niin sen takia sä saat hakea sen. Itse oot peruna. Kato peiliin. No en mä voi. Mä en jaksa riidellä sunkaan, niin mä voisin lähteä kotiin. Mut mä voin lämmittää sun jalkoja. Ihana lämmin. Mä haen nyt tän pallon. Oikeesti. Ei oo kivaa. Mä hain pallon. Hae sä pallo tai mä sen haen. Oi, kyllä. Hei, älä heittele kivillä. Oikeesti se ei oo kivaa. Ei, älä kiusaa. Ei ole kivaa. Ja miksi sä poraat nyt? Nyt jalat virusti nytten. Niin. Se kuka koski vikana joutuu. Eli sinä! Sinä koskit vikana! Mä en koskenut siihen! Ei oo kivaa. Okei! Okei. Se joutuu hakee, kenellä on punaiset housut. Hello! Ei oo kiva, mut oikeesti se kenellä on punaiset housut, niin se joutuu kuvaamaan. Ei kun siis hakemaan pallon. Sun takana on Slender! Eikä, ei mitään punaisista housuista. Kelko eihän mulla. Tai se kenellä on punasta jossakin vaatteessa. No niin, sinä joudut hakee. Inhän, kato nyt, ei mulla oo punasta. Et uskalla. Ei mulla oo punasta. Hei, naapurit tulee. Ai tulee vain, no ihan sama. Tytöt ei saa nähdä mun pippeli. Mikä nössö. Hei tytöt. Paljastelee vähäsen. Pistä paremmaksi. No, voisin pistääkin. Tämä ohjelma. Tämä jakso jatkuu siis mainoskatkojen jälkeen.